Mulle on silmälääkärinä todella tärkeää, että sinä saat parhaan mahdollisen hoidon, kun menet silmäleikkaukseen. Teen itse siksi esitutkimukset. Totta kai meillekin olisi taloudellisesti tuottoisampaa ulkoistaa esitutkimukset esimerkiksi optikoille, kuten isoissa klinikoissa tehdään. Mutta siinä otetaan turhia riskejä. Optikot eivät ole silmälääkäreitä. Optikot ovat taitavia määrittämään silmien taitteisuutta, mutta se ei ole alkuunkaan vielä tarpeeksi pätevään esitutkimukseen. Optikon toimenkuva ja työkokemus on aivan toisenlainen kuin kirurgin. Optikko ei tee itse silmäleikkauksia ja siksi esitutkimus on luonnollisesti kirurgin tehtävä. Eli jos aiot mennä silmäleikkaukseen, niin kannattaa ehdottomasti varmistaa, että hoitava kirurgi itse tekee esitutkimuksen. Siinä kohdassa ei kannata säästää rahaa, koska esitutkimuksesta riippuu suuresti lopputuloksen laatu. Ja missään nimessä ei kannata mennä suoraan silmäleikkaukseen siten, että tämä kirurgi tekee esitutkimuksen vasta leikkauspäivänä. Se on riskialtis toimintamalli monestakin syystä. Kun optikolla teetetään esitutkimuksia, niin hoitosuositukset antaa henkilö, joka ei tee silmäleikkauksia. Se väistämättä nostaa riskitasoa. Kannattaa siis valita SFS 7515 laatustandardin mukainen silmäleikkaus. Standardin mukainen toimintamalli on viisas valinta.